Kato nyt siellä! Mulla on takoja! Hyvä Dympe! Mitä sun tiedät? Hirveä edellä meni tonne 360. Niin vähän talliin kun mennään. En tiedä, mutta... Nyt meni kaaviossa. Paramo! Paramo! Ei 30 metriä tuli. Vähän enemmän. Nyt! Se meni aina. Pihalla! Parhaalla Pepipä! Vittu! Taljunen. Me viitti mennä kuvaa kun kävelee. Ei voi. Joo. Joo.
semmoista. Onko se oikein hyvä? Mutta on se vaikeassa asennossa. Kato! Siihen kaatu,